Erittäin isot tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. En ole kännissä, enkä ole itkenyt, vaan vaikka minulla on silmät hieman tuhruiset, vaan laitoin hieman nämä silmätippuja, hieman kaikennäköistä pölyä ja moskaa mennyt silmiin ja vähän kuivahtanut nuo silmän kalvot. Mutta hei, transporteri, aivan huikea vehje. Ja tiedättekö mitä? Olen hyvin pahoillani. Tuupe, YouTube, mihinkä näitä videoita nyt tässä tulee, niin näyttää siltä, että se otti minulle kaiken näköiset mainokset, eli minulle ei tule mainostuloja tältä kanavalta tällä hetkellä ollenkaan, ja sitä en näe mistään, että onko ne, jotka henkilöt ovat olleet jäsenenä tälle kanavalle, erittäin isot kiitokset muuten heille, niin onko heidät niin sanotusti poistettu jäsenyyksistä, koska minä en näe, minulla näyttää, että minulla ei ole enää yhtäkään jäsentä, kukaan ei olisi jäsenenä tällä kanavalla, mutta minä en sitä pysty näkemään yhtään mistään, se on sinänsä omasta mielestäni aika hämärä systeemi, mutta joka tapauksessa mä ymmärrän sen pointin, että koska mä en ole julkaissut tänne videoita ja täällä tubessa pitää olla säännöllisesti materiaalia, että nämä kanavat pysyy auki, niin mä suosittelen, että jos sinulla on kanavia, YouTube-kanavia, niin suosittelen sinne, että kannattaa julkaista silti aina silloin tällöin videota, jos vaikka tuntuukin siltä, että oikein ei tekisi mielikään oikein kauheasti julkaista, niin no en minä tiedä, ei silloin tietenkään kannata julkaista, jos ei tee mieli julkaista, mutta ymmärrättekö te sen pointin? Tuolla on Lötkö, ja Lötkö on kova jätkä. Lötkö on kondiksessa ja Nipsu on kondiksessa, aivan ok kondiksessa, mutta pellot eivät ole kondiksessa, ne ovat erittäin märkänä. Täällä on kuulkaa joka paikka ihan totaalisen märkänä. Mä en ihan äärettömän mahdottoman pitkää videoprosessia tästä tee, mutta hei, sen mä haluaisin kumminkin sanoa, että tarvehan mulla oli tälle, mä hommasin, jotkut on kattonut teistä ehkä tätä Vallius testaa kanavan toimintaa, niin mä kuvasin sinne, mä vaihdoin Volvottimena tällaiseen transporteriin. Tälle on tarvetta, mä tarvitsen kuljetustilaa, tässä on vähän sen enemmän vetomassaa myöskin kuin Volvossa, niin tällä pystyy vähän paremmin vetämään kärryä, traileria, ja joku siellä moittikin, että jossakin vaiheessa, että 2.4 dieselillä ei kerta kaikkiaan tule yhtään mitään trailerin vetämisestä. Mä oon ihan täysin eri mieltä, koska mulla on ollut aikaisemminkin näitä transportereita, ja kyllä se onnistuu, mikään tykki se ei ole, mutta kunhan siinä on vakiokokoiset renkaat, niin sillä kyllä pääsee. Nuo renkaat, mä haluan sen takia nuo renkaat vaihtaa tuohon vehkeeseen, koska tuo ET-lukema, se ei ole ihan optimaalinen, se tulee vähän ulommaksi. Nuo renkaat on pikkuisen sellaiset, tiedättekö, ne vähän sen vetelöä molempiin suuntiin, kun ne on vähän liialle, niin kuin ulos, vähän liikaa ulos tuloa nuo renkaat. Ne ei ole sopivat. Ja semmoinen homma, että jos tommosella renkaalla ajaa pidemmän päälle, niin siinä käy niin, että se syö nuo renkaat tuota sivusta. Ja nuo renkaat ei muutenkaan mitkään kauhean hyväpintaiset. Niin mä laitan tähän ihan orkkis renkaat sen takia, koska mulla tulee paljon ajoa tälle autolle niin, ja nopeasti tulee paljon kilometriä, niin se ehdottomasti mun kannattaa laittaa siihen kunnolliset renkaat. Vaikka mulla on tuolla olemassa myöskin tuo Mersu, se punainen V211 tallissa, niin vaikka mulla tulee sillekin ajoa aika reilusti, eli tarkoittaa sitä, että me tullaan näkemään jossakin mittakaavassa todennäköisesti katsastusvideota myöskin tuosta punaisesta Mersusta, mutta ei ihan vielä sen takia, koska tiedättekö mitä? Tuo meikäläisen driftingimersu-homma on ihan totaalisen vaiheessa tuolla ja mun pitäisi siitä koittaa yrittää saada videomateriaalia aikaiseksi, mutta koska se hommakaan ei ole edistynyt yhtään mihinkään, mutta eiköhän se tästä kuulkaa. Mä luulen, että sekin alkaa edistymään, kun kevättä puskee. Tässä on nyt, meikäläisellä on aika paljon ylimääräistä juttua tässä nyt säädettävänä ja sävellettävänä. Meillä on täällä meidän kodin niin sanotusti rakennustoimenpidettä tullaan tekemään kuistia ynnä muuta kaikkia. Mahdollisuuksien mukaan myöskin näistä tulee videota. Toivon mukaan ainakin tulee, ja voi olla muustakin härväilystä, eli puutarhan ylläpidosta ynnä muusta, kaiken näköistä tällaisesta materiaalista. Mutta mahtavaa on se, että jos te jaksatte pysyä myöskin tällä kanavalla roikkumassa, koska
Mä en lupaa mitään varmaksi, mutta on aivan hyvin mahdollista, että yhtäkkiä meikäläiselle tulokin nyt sitten sellainen aha-elämys, että tässä aletaankin kokeilemaan liven tekoa. Mulla on tässä pientä sellaista haittavaikutusta edelleen, mikä vähän haittaa live-homman tekoa. Mutta me koitetaan selvitä tästä tilanteesta ja nautitaan siitä, että pellot sulaa. Katsokaa, ne sulaa ihan oikeasti. Täällä on yllättävän vähän lunta, kun katsoo tohon. Meidän nurmikko on lähestulkoon sulanut, eli tuo paikka tuolla, mihinkä tullaan tekemään terassia tuolla, niin se on lähestulkoon täysin sulanut. Eli toivoa on sen mukaan, että vielä päästään nauttimaan kesämakkaroita tänä vuonna tuolta terassilla. Ja oottako muuten nähnyt tätä juttua, mikä meillä on täällä, täällä kun viime vuonna, olikohan se edellisvuonna, kun laitettiin emännyyden kanssa, niin me pantiin tommonen, nimittäin se on ötököiden pesä, nimittäin meillä on omenapuita tässä suojattuna, pupakot ei ole sinne päässyt, ne on kyllä pysynyt sillä lailla eikä mikään muutkaan eläimet, mutta me laitettiin sen takia, että nuo ötökät pikkuusen niin sanotusti levittäisi ja lannoittaisi, niin kuin tiedättekö, siitinpölyä levittäisi näihin toisiinsa. Se on omenapuun kannalta on erittäin tärkeä operaatio sellainen, jos tiedätte, koska niitä on, muistaakseni niitä oli niin, että tässä on 2 eri lajiketta näitä omenapuita. Ja mä en nyt ihan ole 100 varma, onko tässä 4 omenapuuta vai 3. Mä en oo mikään kauhean hyvä hortonomi, enkä edes kyllä tiedä edes mikä se hortonomi on. Ja tarkoitan nyt kumminkin sitä, että en ole se henkilö meidän taloudessa, joka ymmärtää todella paljon näiden kasvien päälle. Ja muuten sitten tästä asiasta, kun mennään eteenpäin, niin tuolla rasvamontussa, kun tulvii aika reilusti, niin tottahan täällä on noita salajia. Mutta ei ne kuulkaa toimi sillä lailla niin näppärästi niin kuin pitäisi. Nimittäin meillähän on oja tuossa vieressä. Niin kuin näette, se tulvii ja toi rakennelma, niin jos salaojaputket tulee sieltä, niin nehän menee tuohon ojaan, joka tulvii, niin tajuatteko? Sehän on silloin tarkoittaa sitä, että myöskin siellä salojissa tulvii, eihän se silloin pelaa. Eli tarkoittaa sitä, että meidän rakennus, noin niin sanotusti meidän tupamme on kyllä korkeammalla. Se on vähän korkeammalla ihan selkeästi kuin mitä tämä autotalli. Ei tämä autotallissakaan lattialla asti ole vettä. Mutta tiedättekö mitä? Ihan oikeasti. Nyt mä päästän teidät piinasta. Täällä on Mersun renkaita, vanteita pihalla. Tuohon tullaan tekemään kauhea romuröykkiö. Se ei ole vielä ihan hirveästi edistynyt. Mennään nyt vielä katsomaan tuota romuröykkiötä, kun mä kerran rupesin teille selvittämään. Niin katsotaan. Elikkä romuröykkiötä tulee tähän tulee kaikki materiaalit, mitä meikäläinen pistää nyt niin sanotusti hävitykseen. Tässä on tosi vähän vasta. Tuolla on tuollaisia renkaita, eli kaiken näköisiä, mutta tää ei tuu. Kyllä tämä Transformer-saappi täällä säilyy ainakin toistaiseksi. Mutta hei, toivottavasti tullaan jossakin vaiheessa näkemään, kun meikäläinen vielä tekisi vähän live-toimintaa. En todellakaan voi uskaltaa luvata mitään, mutta joka tapauksessa pitäkää tämäkin kanava tilauksessa, älkää vaipuko epätoivoon. Kyllä täällä vielä joskus jotakin harrastellaan. Minä kiitän. Hei hei!